Onneksi olkoon vielä siitä huispausottelusta luihuista vastaan. Oli tosi hyvä. Jokin vaivaa minua, Harry. Ron ja minä kuulimme outoja ääniä kielletystä käytävästä. Tule katsomaan kolmanteen kerrokseen. Luin päivän profeetasta, että Irvetaan on murtauduttu. Kukahan siitä on vastuussa? Irvetaan maahiset sanovat, että mitään ei viety. Mitähän ne varkaat oikein etsivät? Sinulla tosiaan on salaman muotoinen arpi otsassa. Kaunis päivä, eikö olekin? Ron etsi sinua. Hän on kolmannessa kerroksessa. Hei, Harry! Hyvä ja lopeta. Tunnetaanko me? Ole hyvä ja lopeta. Kaunis päivä, eikö olekin? Onpa kaunis arpi. Hei, Harry. Kolmanteen kerrokseen pääsee näistä rappusista. Tai ainakin eilen pääsi. Mielenkiintoisen näköisiä nuo patsaat. Riesu pelottaa minua. Salamanmuotoinen arpi otsassa. Oletko sinä? Sinähän olet Harry Potter. Kaunis päivä, eikö olekin? Ron etsi sinua. Hän on kolmannessa kerroksessa. Sinähän olet rohkelikosta. Parempi sekin kuin luihuinen. Voitin tänään 10 pistettä puuskupuhille. Aiomme jättää rohkelikon kauas taakse. Voi kun minä pääsisin etsijäksi. Hei, minä olen Marilyn. Minulla on hieno kokoelma koppakuoriaisen saksia. Älä välitä Marilynestä, hän on vähän outo. Onpa kaunis arpi. Kaunis päivä, eikö olekin? Tekisiköhän jokin loitsu minusta kauniimman? Alhomora! Hey!
Hei Harri, saitko kerättyä 25 raetta? Kiitos Harri, nämä tulevat tarpeeseen. Teemme niiden avulla luihuiselle pienen kepposen. Tässä on sinulle velhokortti. Olet ansainnut sen. Mennään jo, George. Meillä on hommia. Puutarhassa olevaan lohikäärmepatsaaseen ja löysin salaisen piha-alueen. En pidä Kalkaroksesta. Saan hänestä kylmiä väreitä. Kalkaros antaa aina pisteitä luihuisille. Se ei ole reilua. Anteeksi. Kuulin omituista murinaa kielletystä käytävästä. Oletko jo tavannut Hagridin? Hän on niin iso, että en ole koskaan edes nähnyt hänen päälakeaan. Taidan olla eksyksissä. Voitin tänään 10 pistettä Korpin kynnelle. Aiomme jättää rohkelikon nuolemaan näppejä. Professori Kalkaros on jotenkin pelottava. Kalkaros antaa aina pisteitä luihuisille. Se ei ole reilua. Sinulla tosiaan on salamanmuotoinen arpi otsassa. Jos kuntosi käy vähiin, syö suklaasammakoita. Se Hermione Granger luulee tietävänsä kaiken. Ole hyvä ja lopeta. Et voi törmäillä ihmisiin kaiken aikaa. Se on epäkohteliasta. Alohomora! Tunnenko minä sinut? Vai että rohkelikosta? Tee tietä luihuiselle. Kasvihuoneessa olevia myrkkylonkeroisia. Ne ovat kuulemma vaarallisia. Tein tänään kumoitusloitsun puutarhassa olevaan lohikäärmepatsaaseen ja löysin salaisen piha-alueen. Voitin tänään 10 pistettä Korpin kynnelle. Aiomme jättää rohkelikon nuolemaan näppejä. Sinähän olet Harry Potter. Sinähän olet rohkelikosta. Parempi sekin kuin luihuinen. Ole hyvä ja lopeta. Taikajuomatunneilla on kivaa. Siellä on aina niin jännittävää. Kuulin, että täällä on salainen huone jossakin. Söin juuri jokamaan rakeen, joka maistui korvavaikulta. Hyi! Tosi siisti arpi!
anteeksi, mutta en puhu ekaluokkalaisten kanssa. Sinä alat käydä hermoille, tiesitkö sitä? Me yritämme opiskella. Älä pidä meteliä. Parempi sekin kuin luihuinen. Löysin tänään salaisen huoneen kirjahyllyn takaa. Kuulin, että täällä on salainen huone jossakin. Professori Kalkaros tuli juuri kielletystä käytävästä. Hän ontuu aika pahasti. Tule, Harri, vilkaistaan ennen kuin varo tulee takaisin. Kuuletko tuon murinan? Luulen, että tuolla käytävässä on jotain kamalaa. Kerron matkalla, me myöhästymme kohta pimeyden voimilta suojautumisen tunnilta. Tänään me opimme karkoittamaan pimeän taikuuden valoisloitsun avulla. Katso sauvani liikkeitä. Paina sitten hiiren painike pohjaan ja tee kuvio perässä. Päästä irti painikkeesta, kun olet valmis.
Se oli juuri kohdallaan, herra Potter. 5 pistettä rohkelikolle. Yrität tällä kertaa vähän nopeammin, herra Potter. Oikein hyvä, herra Potter. 10 pistettä rohkelikolle. Yritä uudestaan, herra Potter. Erinomaista, herra Potter. Loitsu onnistui tätä täydellisesti. 15 pistettä rohkelikolle. No niin, herra Potter. Yritä vain uudestaan. Erinomaista, herra Potter. Loitsu onnistui tätä täydellisesti. 20 pistettä rohkelikolle. Voitte harjoitella loitsua valoishaasteessa. Seuratkaa minua. Tähtää loitsu pitämällä hiiren painiketta pohjassa ja heitä se päästämällä irti. Voit harjoitella tuohon kivihirviöön.